No niin, nyt on noita kaunis tämmönen syyskuun ilta. Lähdettiin molempien hevosten kanssa, Armaksen ja Tuikun kanssa, pienelle kävelyretkelle. Tai oikeastaan niinku kärryretkelle. Tehdään pieni lenkki täällä näin. Ja Tuikku menee edeltä ja Armas menee perässä. Ja semmonen 2-3 kilometriä. Se taustalla näkyy hyvin, toi pelto on nyt juuri taas sitten kynnetty, niin siellä ei pääse enää ratsastamaan, mutta pitää odotella talvea, niin pääsee hiihtämään sinne. Tämä on hyvä, kun tässä Armaksen kärryssä on tämmönen jarrupoli, mitä voi polkea, jos meinaa vauhti kiihtyä, niin on sitten tuolla tämmöset levyjarrut. Tämä on nyt ensimmäinen kerta, kun me mennään niin kuin kahdestaan kärryjen kanssa niin, että molemmilla on omat kärryt. No niin, nyt Armas ottaa vauhtia. Kato nyt ihan kivasti. Näistä mennään yhdessä jo. Tuleekohan hevosille kohta pieni kilpailu vietti tässä hommassa. Tuikku olisi kyllä kova meni, jos Armas jäisi varmaan kyllä toiseksi, mutta ja tietysti ylämäessä Armas aina hidastaa vauhtia. Nytkin tulee pieni ylämäki, niin selvästi rupesi hidastamaan jo. Mennään vaan Armas rauhallisesti. Alkaa olla ruskan värejä tuolla metsässä. Nyt on tosi kaunista ja lämmin päivä, 20 astetta. Alamäet mennään vähän rauhallisemmin. Armas haluaisi kyllä mennä, mutta pitää vähän jarrutella. Ravi! Kato, hyvin tottelee. Meni laukalle. Ei se mitään saa Tuikun kiinni nyt tässä sitten. Kyllä Armaksesta tulee vielä hyvä kärryjen vetäjä. On ihan reipasta menoa. Kirsi, me ohitetaan täällä. Ota vauhtia. Brrrr. Saadaanko me ohittaa? Nonni. Nyt se tuli tuohon teidän eteen hidastelemaan. Vai mitä, Tuikku? Hei, älä mene sinne sivuun. Menkää te vaan ohi. Brrrr. Armas. Brrrr. Brrrr. Odota. Hyvä jarrua, kun painaa, niin voi päästä tietä ohi. No nyt vapautetaan jarru taas ja mennään taas. Kyllä täällä tuulee aika kovasti nyt tässä kohtaa, kun tullaan tänne aukealle. Ja vähän niin kuin sumuakin tuolla laaksossa. Hienot maisemat on täällä. No niin, nyt saa mennä. Hyvä. Sinne vaan Tuikun perään. Muista pysyä tiellä. Joo, Kirsi, me tullaan. Me lujempaa. Tuohon sä näet kakkakasan, niin meinas pysähtyä. Mene vaan. Hyvä, Armas. Armas ottaa vauhtia ihan kivasti. Kato, Armas, tuolla on auringonkukkapelto. Isoja auringonkukkia. Ei Armas tahtunut ohittaa. Armas on nyt 2-vuotias poni. Harjoittelee tätä kärryllä ajamista. Onkohan tämä nyt 8. kerta, kun se on ylipäätään kärryllä ja ensimmäinen kerta niin kuin sillä, että Tuikku on kärryn kanssa. Täällä on kyllä tosi hienot nämä hiekkatiet, missä ajellaan näillä kärryillä. Että hyvin tasainen pinta ja kauniit maisemat. Nyt mennään takaisinpäin. Meepäs reippaasti. Tuikku menee niin kovaa vauhtia, että ei me saada sitä kiinni ollenkaan. Mutta meillä on pieni myötätuuli, se saattaa kyllä vähän helpottaa. No miten menee?
tultiin vierelle tähän. Niin vähän se armas kattelee noita ruohoja tossa. Tuikku kirittää. Mennään vaan. Tuo alamäki nyt on hyvä mennä, tai loiva alamäki. Ja vähän lauttaa. Tuuli oikein kohisee tuolla puunlehdissä. Kaisloja on siinä joen rannassa. Tässä kun on nämä jyrkät ylämäät, niin piti vähän armasta auttaa, niin kävelen tässä vieressä, niin ei armas sitten liikaa rasitu. Mutta nyt päästään taas takaisin kyytiin. Hei, prrrr, seis, kyytiin ja no niin, mennään taas. Tämä on vasta armaksen eskari, ei ole vielä lukio, että saa ylämäät vähän kevennystä. No nyt on taas motivaatiota juosta, kun koti on jo lähellä. Tuikku ei näy missään, vai tuolla kaukanahan se on. Nyt äkkiä vaan kaverin luokse ja kotiin. Viimeinen loppukiri vielä ennen kotia. Armakselle tuli yhtäkkiä kova into päälle. Mut pitää ruveta jarruttelemaan, että prrrr. Nyt jarrutetaan vähän, ettei ota liian kovasti tota loppusuoraan. Otetaan tuikku kiinni. Ja nyt pitää tulee traktoriin. Noin, päästiin turvallisesti perille. Vähän oli jännä toi viimeinen traktori tossa noin, mutta muuten hyvä. Ajetaan me tonne noin. Hyvä. Mennään me tänne, niin Kirsi jää tonne noin. Hyvä. Prrrr. Siinä on hyvä.